tää ehkä kärkää riikeranaa. No hakkaa ei väärin kärkää. Ei! Miks sä oot lähellä huomaamassa? Tää on 3 speedii. Vittu mä oon eko saatana. Tää on 3 speedii. Vasemmalla. Kato tässä vasemmassa hetki. Elää, se on ylhäällä. Tuolla. Missä sä ammuis sä kiinni? Ne on hyvä olla. Mikä? Et sä kerkeä. Kerkeä. Kerkes. Mikä ihme? Miten sä pystyt tähän? Se oli ihan millin päässä, perkelee! Mä sanoin, et ei kerran. Ois mennyt vaan hakea sen tapu. Turpa kiinni, repe! Mua ei vittu kiinnostaa! Vittu se jäi!